No tää on nyt tämmönen tehtävä, että kun mäkin olen tuolla kotona aika paljon viettänyt aikaa äitiyslomilla ja hoitovapaalla ja sitten niin kun mä oon miettinyt, että mitä materiaaleita ne oikein kerätty. Ja sitten yksi tämmönen, mitä siellä pyörii aina on nämä pilttipurkit, mikä paljastaa tietenkin, että mun lapseni eivät saa pelkästään äidin tekemään ruokaa, vaan pitävät pilteistä. Pilttipurkit, aivan totta. Sitten toinen tämmönen ilmiö, kynsilakat. Mitä varten mulla on näin paljon kynsilakkoja? Näin kyllä on ihan kaikki muun, että näistä on mun lapsilta vähän pöllinyt näitä. Mutta että mä oon huomannut tuolla kotona, että yksikin syksy mä ajattelin, että olisi tosi siistiä lakata kyntensä. Että mä olisin tosi kivan näköinen, mulla olisi tämmöiset tummanpunaiset kynnet, piristävän näköistä kotiäidille. Mutta sitten siinä jotenkin käy sillä tavalla, että kun ne kynnet on lakannut ja sitten sä vaikka peset vauvan kakkasta pyllyä ja tiskaat ja näin poispäin, sitten ne on niinku seuraavana päivänä ihan kaaseen näköisiä. Ja sitten täällä on just tämmöisiä kivoja värejä, niin kuin vihreä. Hei, pari kesää sitten tosi mahtava väri, mutta en nyt enää lakkaisi vihreäksi kynsiä. No sitten mä mietin, että voisiko nämä niinku jotenkin saattaa yhteen nämä niinku pilttipurkit ja nämä mun kynsilakkani. Ja mulla tuli semmoinen mieleen, kun tässä on toi Halloween lähestymässä, niin mä ajattelin, että me tehdään tästä semmoiset niin kun mielellään ulkotiloihin sijoitettavat pienet Halloween-lyhdyt, koska nämä pikkasen ehkä haiskahtaa. Eli tarkoitushan tietenkin maalta kynsilakolla näitä lyhtyjä. Ja tässä on myös semmoinen ihana ulottuvuus, että tätähän ei äidin tarvitse yksin tehdä tai isän yksin tehdä, vaan lapset rakastavat kynsilakkoja. Meilläkin on tytöt niin kun vedellyt näitä tuonne meidän niin kun huonekaluihin. Ja tästä tulee semmoinen niin kun luvallinen juttu, että nyt kuule, saat sitten ihan luvan kanssa äitin kynsilakkoja pistää ja tähän pilttipurkkiin ja lopputuloksena on hieno lyhty. Ja tässä samalla myös tehdään tähän semmoinen pieni sapluuna, eli käytetään maalarin teippiä. Siitä voi leikata, niin kuin jos into riittää, niin tähän voi piirtää esimerkiksi lepakon kuvia tai jotain. Mä en nyt tässä tilanteessa rupea tekemään niitä, vaan mä teen tämmöisen ihan yksinkertaisen sapluuna, että me leikkaan tämmöisiä vähän pyöreähköjä muotoja. Ja lapsikin voi niinku piirtää tänne esimerkiksi jotain kuvioita ja sitten ne voi leikata ja liimata tänne näin. Ja nyt mä tässä teen sitten tämmöisen lyhdyn. Sitten mennään pihalle katsomaan, miltä ne näyttää, kun niihin pannaan tulet.